Niin, arvoisat ystävät. Tänään minä luenkin tästä teille kaksi kertomusta tai lukua. Luku 8. Kun Saku oli taas koonnut itsensä, avasin meidän kellarikomeron ja kaivelin mun vanhan maa matkalaukun sivutaskua. Ihan niin kuin mä olin muistellutkin, sieltä löytyi laastaria. Saku katseli kiinnostuneena ympärilleen. Kaikenlaista krääsää sitä kertyy, se sanoi miettelijänä. Miksi et sä enää käytä tota? Saku osoitti mun vanhaa hula-hula-vannetta. Mä olin muistaakseni luonnonlahjakkuus sen pyörittämisessä. Mua alkoi hymyilyttää, kun muistin, miten jätkillä oli tapana pölliä meidän hula-hula-vanteet ja ripustaa ne kaivopuistossa johonkin puuhun niin korkealle, ettei me Siljan kanssa yletetty niihin. Yleensä joku kiltti ohikulkija pelasti meidän vanteet. Kostoksiin me piilotettiin poikien fillarin avaimia ja piirrettiin niiden lempisarjakuvaa supersankareille korvakoruja ja räpsyripsiä. Viimeistään yläasteelle mennessä kaikki kiva loppui ja meistä tuli trendikkäitä nuoria, joiden piti tietää mikä bändi oli in ja mikä out. Ja joiden oli pakko ostaa uusimmat muotikuteet Stockholm on voisi ja käydä katsomassa uusimmat ensi-ilta-elokuvat. Meillä Kallen kanssa ei tietenkään ollut aina. Ollut aina varaa kaikkeen siihen, joten me kuuluttiin koulumaailman kakkoskastin hajuttomiin, mauttomiin ja näkymättömiin. Välillä mä kaipasin takaisin lapsuuteen, aikaan, jolloin kaikki oli jotenkin yksinkertaisempaa. Musta olisi ollut kiva vielä nyt 16-vuotiaanakin leikkiä vakojaa Tähtitornin mäellä tai laskea pulkalla Singerkoffin puistossa. Mutta eihän se tietenkään käynyt päinsä. Mähän olin jo melkein aikuinen. Mikä toi on, Saku kysymys herätti mut ajatuksistani. Saku osoitti mun aarelaatikkoani. Mä oon tallentanut sinne kaikkia juttuja multa lipsahti. Ai jaa, mitä juttuja? Saku kiinnostui. Kaiken näköisiä, ei mitään tärkeitä, sanoin nopeasti. Anna, mä laitan tän laastarin sun käteestä. Tartuin Sakua kädestä ja talutin sen ulos kellarista. Mä laastaroin Sakun, mutta mun ihmeeksi se ei rynnännytkään heti sen jälkeen tiehensä, vaan jäi juttelemaan. Me istuttiin vieri vieressä biljardipöydällä. Tunsin, kuinka Sakun kylki säteli ihan lämpö. Me oltiin ihan hiljaa. Sitten Saku alkoi kertoa kuulusteluista ja oman perheensä suhtautumisesta niihin. Sakusta tuntui, ettei kukaan aikuinen uskonut sitä, ja ikävä kyllä, se taisi olla ihan oikeassa. Aikuisilla oli hirveän tarve löytää joku syntipukki. Saku ei ollut koskaan ollut mikään enkeli, se oli sen verran levoton, että onnistui aina sotkemaan asiansa. Saku ei pärjännyt kovinkaan hyvin koulussa. Lukioonkin se pääsi peruutuspaikalta. Kun kuvaan vielä lisättiin Sakun uhmakas ja lannistumaton luonne, ei ollut mikään ihme, että juuri se oli nyt poliisien kampaissa. Vähän mua kyllä hämmensi, ettei Jukka tukenut poikaansa. Mä olin aina luullut, että sen lapset olivat sille kaikki kaikessa. Faija painaa päälle eikä ole ikinä tyytyväinen mihinkään, Saku valitti. Ja nyt sitten Hannakaan ei usko mua pätkän vertaa. Vaikka mä olin onneton Sakun puolesta, en silti voinut olla tuntematta mielihyvää sen
uskontumisesta. Se, että se selitti näitä juttuja mulle eikä Kallelle, osoitti mun mielestä, että mä olin sille oikeasti tärkeä. Ainakin sä olet sellainen kuin olet, yritin rohkaista Sakua. Joo, huligaani ja gangsteri. Saku hymähti puolitoissaan. Ethän sä ole tehnyt mitään, mä muistutin. Miksi kukaan ei usko sitä, Saku sukkeli? Mä ainakin uskon, sanoin ja tartuin sitä kädestä puristaen kevyesti. Saku katsoi mua silmiin. Se ilme oli selvästi lienentyneempi. Se veti kätensä pois, mutta tönäsi mua sitten hellästi kyynelpäällään. Kiitti, se sanoi ja hymyili haikeasti. Kun kuuntelit, mä menin ihan sanattomaksi typerän hymyn ulkoessa. Mun kasvoille. Tunsin, kuinka nolopuna alkoi jälleen kerran nousta kohisten mun poskelle. Toivoin koko olemuksellani Sakun koskettavan mua uudelleen. Mä en voinut olla ajattelematta, miltä tuntuisi suudella sitä. Saku ei ikävä kyllä kyennyt lukemaan mun ajatuksia. Se hyppäsi alas pöydältä, morjesti mua rennolla käden heilautuksella ja lähti pois. Mä annoin tunteiden kuohahtaa Sakun suljettua oven perässään. Haistoin paitani etumusta, joka tuoksui Sakulle muistiin, miltä se oli tuntunut halata sitä ja tunsin niin pakottavaa halua päästä sen syliin, että kyyneleet kihosivat mun silmiin. Olisin istunut siinä varmaan loppuelämäni, elleivät taalasmaat olisi tulleet saunaan. Mitä sinä täällä yksinäsi istuskelet, Ulla ihmetteli ja särki armotta luumouksen, jonka vallassa olin ollut sitä lähtien, kun Saku oli itkenyt mun olkaani vasten. Mä huokaisin syvän ja lähdin kotiin. Kotona yritin puhua Kallelle Sakun ahdingosta, mutta Kalle luuli mun syyttävän sitä itseään poliisille puhumisesta. Kun veli lopulta uskoi, ettei ainakaan mun ensisijainen tarkoitukseni ollut syyllistää sitä, siltä ei herunnut yhtään enempää empatiaa Sakua kohtaan. Sä se oot aina sorrettujen puolella, Kalle sanoi lopulta. Kun olin valittanut, kuinka väärin mun mielestä oli, että Saku joutui kärsimään vääryyttä vastaan pahassa maailmassa, aina mun rakas velini puuskahti. Kieltämättä Kalle oli oikeassa. Jostain syystä mun oli aina ollut vaikea sulattaa sitä, että pienempiä ja heikompia kiusataan. Harmi vaan, että mä olin aina itse kuulunut niihin pieniin ja heikkoihin. Vaikkei mua välttämättä oltu kiusattu, mulla ei juurikaan ollut mahdollisuuksia nousta muiden kiusaajien vastaan. Siksi mun viimeaikaiset protestit kiusaajia vastaan olivat hämmästyttäneet kaiken eniten mua itseäni. Mulle tuli mieleen ne poikien supersankarisarjakuvat, joissa ulkoavaruuteen lähetetyt tyypit sai jotain säteilyä ja muuttui ihmeteloiksi. Ainoa vain, että mä olin koskaan käynyt missään ja toistaiseksi mun supervoimat olivat ilmenneet ainoastaan suuttumisena tyypeille, jotka olivat isompia tai jotakin ainakin oli enemmän. Illemmalla menin vielä käymään salineilla mukaan tavatakseni Siljaa, mutta tosiasiassa nähdäkseni Sakua. Salineilla ei ollut kuin Silja kotona. Me oltiin kumpikin niin puhki, että päädyttiin vain löhöilemään sohvalla ja selailemaan nuorten lehtiä, jotka Silja oli käynyt ostamassa. Mä jouduin happanemaan salineella melkein tunnin ennen kuin mun hartain toive toteutui ja Saku tuli sisään. Se lysähti mun viereen sohvalle ja alkoi lukea akuankkaa. Kinasi samalla Siljan kanssa sanalla, sanoi se käyttäytyi niin kuin mitään ei olisi tapahtunutkaan. Heti kun Silja jätti meidät hetkeksi kahden, mä käännyin Sakun puoleen. Millainen olo sulla nyt on? Mä kysyin kuiskaten. Häh? Saku nosti ärtyneenä katsensa lehdestä. Mä vaan oon ajatellut sitä, mitä sä sanoit.
sanoin varovasti. Ihan okei, Saku vakuutti. No hätä. Mä en halunnut antaa vielä periksi. Halusin koko sydämestäni, että Saku tajuasi, miten paljon mä siitä välitin. Mä kyllä kuuntelen, jos sä haluat vielä jatkaa, sanoin vielä varmuuden vuoksi. Joo, ei kun ei tässä mitään, Saku sanoi tympeästi. Sen torjuva asenne loukkasi mua vähän, mutta mä en tajunnut vieläkään lopettaa sen hyysäämistä. Vaikka Saku antoi kaikin tavoin ymmärtää, ettei se just nyt kaivannut mun huolenpitoa. Haluut sä leipää? Kysyin hätäpäissäni. Mä voin tehdä. Ei tarvitse, Saku sanoi todella tylysti. Epätoivo valtasi mut. Tuntui kuin pari tuntia sitten meidän välillä ollut kontakti olisi täysin katkennut. Jos sulla on nälkä, yritin vielä. Ei ole, kiitti vaan, Saku ärähti ja vaihtoi televisiokanavaa. Sieltä tuli joku poliisisarja. Mä katsoin Sakua sanattomana. Sen tukka oli pörrössä ja se näytti todella söpöltä katsoessaan mukaan, kuinka poliisit ajoivat roistoja takaa. Näin kuitenkin sen vilkaisevan mua silmäkulmastaan. En mä jaksakaan katsoa telkkaria, Saku sanoi ja nousi sen seisomaan. Luonto. Mä katsoin pettyneenä, kuinka Saku katosi vessaan. Oliko mun kiinnostukseni Sakua kohtaan vain hermostuttanut jätkää? Mä luovutin. Mä lähden käymään meidän kaupalla, sanoin Siljalle, joka yhä pykäsi voi leipiä keittiössä. Nähdään huomenna. Hyvä kun tulit. Mun pitäisi viedä yksi kirje vielä postiin. Isä iloitsi mun astuttua kauppaa. Mä voin viedä sen, tarjoudun jo muistiin, samalla runokilpailukirjeen. Tänään olisi ollut viimeinen tilaisuus postittaa se. Ei kun mä vien sen itse, pieni happihyppely tekisi nyt terää, isä vakuutti ja lähti takahuoneeseen. Mä jäin seisoskelemaan tiskin taakse. Punasteleva nuori pari tuli ostamaan kondomeja, yksi asiakas mummo pakasteista kissalleen. Ja Seppo haki pari saunakaljaa niin, kun se itse asian ilmaisi. Siitä päätteli, että Seppo maksoi sen käteisellä eikä laittanut talsmaiden tiliin. Seppo aikoi nauttia ne ihan keskenään ilman Ullan lupaa. Sepon lähdettyä ovi kävi pian uudestaan. Mä nostin katseni iltapäivälehdestä, jota olin lukenut ja mun sydän nytkähti, kun mä näin kukaan tuli sisään. Moi Saku, mumisi ja meni suoraan lehtiin luo. Mun aivot kävivät ylikierroksilla, miksi Saku oli tullut tänne, vaikka se tiesi, että jos meidän isä näkisi sen, se lentäisi pihalle kuin leppäkeihäs. Ei kai se ollut tullut mun takia, jos se halusi pyytää anteeksi äskeistä tylytystä. Saku seisoi yhä lehtihyllyn luona kädet taskussa, selvästi löytämättä mitä oli hakemassa. Mitä sä etsit? Mä kysyin. Salaa toivon, että se olisi vastannut sua, mutta niin, taisi käydä vain sinä minähän novellissa. Sano vaan, niin mä autan sua, ehdotin, kun Saku ei vastannut mitään mun kysymykseen. Kiitti Saku, sanoi yksikantaan. Samassa faija tuli takahuoneesta. Sen reaktio oli välttynyt ja täysin odottamaton. Ulos! Isä karjaisi. Saku vilkaisi mua eikä meinannut heti totella. Hopi, hopi, isä hoputti Sakua äreästi. Saku lähti hitaasti, kun kesken talviunien herätty karhu. Mä katsoin isää ja toivoin, että katsella olisit voinut ihan oikeasti tappaa tai ainakin satuttaa. Äläkä sä yhtään kato tolleen, isä varoitti. Mua ei enää huvittanut jäädä kauppaan. Mä lähdin ulos ja toivon törmääväni Sakuun. Mutta kai se oli jo häipynyt kotinsa tai keskikaupungille. Sen käytös hämäsi mua todella. Miksi se oli tullut kauppaan oltuaan sitä ennen niin tyly? Mä olin jo avaamassa kotiovea, kun kauhea ajatus iski mun mieleeni. Olinko unohtanut lukita meidän kellarikomeron? Mitä enemmän asiaa ajattelin, sitä varmempi nämä mä olin, että se ovi repsotti yhä amppasen auki. Mun oli pakko kääntyä kannoilleni ja lähteä kellariin.
Todennäköisesti kukaan ei ollut käynyt kellarivarastossa mun jälkeen, mutta viime aikoina talossa oli tapahtunut niin paljon kaikkea kummallista, etten uskaltanut ottaa riskiä. Mun hämmästyksekseni bilishuoneessa oli valot päällä. Ensin mä luulin taalasmaiden unohtaneen sammuttaa ne, mutta sitten huomasin, että kellarivaraston ovi oli auki ja sisältä kuului rapinaa. Mun sydän alkoi hakata hulluna. Mitä jos siellä on murtovaras? Tai vielä pahempaa, murhaaja. Mä hiivin ovelua ja kurkistin varovasti sisään. Saku istui kellarin lattialla vanha teepaidan sylissä ja tutki jotain teepaidan sisällä olevia esineitä. Moi, mä sanoin ja avasin oven. Saku säpsähti rajusti ja kääri äkkiä teepaidan katsoa ympäri. Oliko faijat ihan raivona, kun mä tungin sinne teidän kauppaan? Saku kysyi ääniväristen. Ei sen mielipiteellä ole mitään väliä. Ei sen, Saku yritti peittää sylissään olevia esineitä niin tarkkaan, että mun mielenkiinto ei voinut olla heräämättä. Mitä sulla siinä on? Ei mitään, Saku sanoi ja vältteli mun katsetta. Vanhaa rojua, mitä mä oon löytänyt. Mun katse osui johonkin kimaltelevaan, joka roikkui puoliksi tiepaitaa myöten ulkopuolella. Näytä, mä sanoin ja tartuin kimaltelevaan esineeseen. Ja vedin sen esiin. Se oli hassu vanhanaikainen rintakoru. Ihana, mä huokasin ja katsoin korua valoavasti. Pidä se, Saku sanoi. Mä en ollut uskoa korveani oikeasti. Joo, en mä sillä mitään tee, Saku vakuutti. Mua ei tarvinnut paljon ylipuhua. Mä laitoin korun heti rintaani. En voinut käsittää kunnolla, mitä oli tapahtunut. Saku oli antanut mulle korun. Mun täytyy merkata sille enemmän kuin muut. Kiitos, mä henkäisin korua hippaten. Ei mitään, Saku sanoi. Mitä sä tänne eksyt? Se kysyi normaalisti. Mä unohdin lukita meidän kellarikomeron silloin päivällä, sanoi ja menin lukitsemaan sen nyt. Mä tulin siivoamaan vähän paikkoja, Saku sanoi. Sä siivoamaan, katsoin Sakua epäuskoisena. Siis penkomaan vanhoja tavaroita ylhäällä on niin ankeat tunnelmat ja joskus musta on kiva palata muistoihin, Saku selitti. Yksin se täsmäsi. Mä tulkitsin Sakun viimeisen kommentin niin, että se toivoi mun lähtevän. Mun tarvitsee varmaan lähteä kotiin, sanoin tunnustelemaan. Joo, Saku nyksi. Nähdään huomenna. Mä olin ihan yhä niin onnessani korusta, ettei Saku selvältä voinut enää masentaa mua. Joo, huomiseen, mä sanoin lukitsisni vähän ollen kellarikomeran oven. Mun oli pakko pysähtyä kellariportaisiin rauhoittumaan. Mä kosketin rintakorua. Nyt mä olin siitä ihan varma. Saku tykkäsi sittenkin minusta. Onneni huumasin, mä onnistuin selittämään Sakun mankin tylyyden parhain päin. Ehkä se oli hämillään tunteistaan mua kohtaan ja käyttäytyi siksi niin oudosti. Niinpä niin, toivossa oli hyvä elää. Luku 9. Seuraavat päivät mä olin onneni kukkulolla, enkä välttänyt pikkuharmeista, joita kyllä tuli vastaan. Ekaksi Ulla varoitteli mua Sakusta. Sitten Silja soitteli pilapuhelun Ullalle, varoittaakseen tätä sekaantumasta muiden asioihin. Ulla meinasi tehdä pilarista poliisiasian, mutta onneksi Silja nöyrtyi ja kävi pyytämässä anteeksi, ennen kuin sotku syveni liikaa. Saku oli kuin perseeseen ammuttu karhu, koska Hanna sen muutenkin syvästi rakastava äitipuoli alkoi järjestää tyynepuustisen hautajaiset. Saku oli varma, että Hanna teki sen vain hänen kiusaukseen. Kaiken huipuksi Hanna halusi, että Saku osallistui hautajaisiin. Se ei ole koskaan edes tavannut tyynepuustista. Miksi se sitten järjestää hautajaiset? Saku tikosi mulle, kun me oltiin parin päivän päästä korun antamisesta jälleen kahdestaan kellarissa. Silja oli just lähtenyt pois suuttuneena
mulle siitä, etten mä ollut osannut tarpeeksi ihailla sen rohkeutta käydä pyytämässä anteeksi Ullalta. Mun aluspaidan rintamukseen kiinnitetty koru lämmitti niin mun mieltä, ettei Siljan loukkaantuminen koskettanut mua mitenkään. Mun mielestä se on tosi kaunis ele. Mä erehdyin kommentoimaan Sakulle Hannan hautajaishanketta. Se todistaa, että joku välittää. Sakun irvistys sai mut nopeasti muuttamaan kantaani. Mut mä tajuun kyllä, että sua ottaa se päähän. Mä lisäsin. Sun asiat on just nyt aika sekaisin, eiks niin? Saku huokasi syvään ja riiputti päätään. Sen surkea olemus sai mun sydämeni täyttämään hellyydellä. Mun teki mieli halata sitä, mutta mä onnistuin jotenkin kuten hillitsemään itse. Faija ei ole kiinnostunut kuin Hannasta, Saku sanoi katkerasti. Ja Aleksikin on muuttunut sen jälkeen, kun se pääsi Intistä. Mä olen aina täällä, lupasin sille. Sakun ilme kirkastui hieman. Sitten se alkoi naurattaa. Ai täällä kellarissa. Nyt vasta mä tajusin oman kommenttini typeryyden, vaikka täällä jatkoin vitsiä. Kiitti, mä arvostan tota, Saku sanoi meidän naurun laannossa. Mä vilkaisin Sakua, se hymyili itsekseen. En voinut enää hillitä itseni, vaan halasin sitä. Saku jäykistyi eikä vastannut mitenkään mun halaukseen. En kuitenkaan noteerannut Sakun reaktiota, vaan sen avautuminen tumana ja tuoksun huumaamana mä painoin huuleni vasten sen poskea. Saku riistäytyi irti mun otteesta ja nauroi epäuskoisesti. Mia, mitä sä teet? Nähdessäni Sakun todella hämmästyneen ilmeen, mä tajusin tulkineeni tilanteen ihan väärin. Syvä puna nousi mun kasvoille. Sori, mä henkäsin ja ryntäsin ulos kellarissa niin lujaa kuin pystyin. Mia, mä kuulin Sakun huutavan mun perään, mutta en pysähtynyt kuuntelemaan, mitä sillä on mahdollista sanottava. Sillä hetkellä toivoin vain, ettei mun tarvitsi enää koskaan nähdä Sakusaliniin silmästä silmään. Mä juoksin suoraan pihalle asti välttämättä siitä, ettei mulla ollut ulkovaatteita, ulkona satoi lunta. Piilouduin pihan perimmäiseen nurkkaan, johon katuvalojen aneminen kohde ei osunut, ja purskahdin katkeraan itkuun. Suuret määrät lumihiutaleet tuli mun kyynelten kostettomalle poskelle. Miten mä olin voinut olla niin typerä aivoton hanhi, että olin hetkeäkään kuvitellut Sakun välttävän musta enemmän kuin kaverinaista. Se oli avautunut mulle, koska olin sattunut sopivasti paikalle ja se oli antanut mulle sen korun vain, koska sillä itsellä ei ihan oikeasti ollut mitään käyttää sille. Mä mietin meidän välistä hetkiä ja näin ne nyt uudessa karjun objektiivisessä valossa. Kaikki, mitä mä olin meidän välillä kuvitellut olevan, oli vain typerän teenitytön turhaa unelmaa. Mua hävetti niin, että mä halusin kuolla. Jäätymiskuolema ei kuitenkaan kuuluisi mun itsemurhaan. Top 10. Mä tajusin hyvin pian alkeissani hytistä kylmässä talvi-illassa. Mä en halunnut ottaa riskiä, että törmäisin rappukäytävässä Sakuun, niinpä pyyhin kyyneleni ja suuntasin kulkuni kohti kauppaa. Mä olin puolessa välissä matkaa, kun kuulin juoksuaskeleita takani. Mia, venaa, Saku huusi. Mä kiristin tahteni ja ehdin kauppaan just ennen kuin sain se sai mut kiinni. Saku seurasi perässä, vaikka faija oli paikalla. Mia, hei, en mä sulle nauranut. Ihan totta, Saku vakuutti. Unohda koko juttu, sanoin kiusallinen. Saku tarttui mua käsi puolesta ja veti mut luokseen. Sä suutelit mua. Mä haluan tietää, miksi.
Se kuiskasi vaativasti mun korvaan. Mä tunsin sen hengityksen kaulani iholla. Ja mukavat väreet kulkivat pitkin mun selkäpiitä samalla kun musta lohduttomia painoi mun sydäntä. Mulla ei ollut harmainta hajua, mitä mun olisi pitänyt vastata Sakun kysymykseen. Häh, en mä mitään suudellut. Vai? Se oli vain vanha länsisumorilainen ystävyyden osoitus. Tai ehkä, että avaruusolennot käskivät mun tehdä niin. Saku, sulla on jo porttikielto tänne, isä puuttui. Onneksi asia. Ulos niin kuin olisit jo. Mä riuhtaisin itseni Sakun otteesta ja pakenin kauemmas. Hämmentyneen Sakusta. Isä marssi uhkaavana Sakua koti. Mulla on Mialle asiaa, Saku. Pitääkö sut heittää niskavilloista kadulle, isä meni. Seisomaan ihan Sakun eteen ja tuijotti sitä parhaalla porttori katsellaan. Saku vilkaisi mua hämmentyneenä, kun mä käänsin nopeasti katseni pois. Saku luovutti ja lähti. Mitä se teki, isä kääntyi mun puoleen. Ahdistelitko se sua? Ei. Ei isä heti uskonut mua, mutta kun mä vannoin ja vakuutin kaiken olevan kunnossa. Se jätti mut rauhaan ja lähti takahuoneeseen. Mä huokaisin helpotuksesta hetkeä liian aikaisin. Seuraavaksi mä jouduin nimittäin Kallen tentattavaksi. Mikä sulla on, Kalle katsoi mua huolissaan. Sä ihan täriset. Mistä Saku olisi halunnut puhua? Mä en enää vaan yksinkertaisesti jaksa olla Sakun olkapäänä ja lohduttajana, sanoin tympeästi. Enkä varsinaisesti edes valehdellut. Hoitakoon itse omat sotkunsa. Kalle ei tietenkään voinut jättää asiaa siihen, vaan lähti mun kielosta huolimatta puhumaan Sakulle. Toivoin koko sydämestäni, ettei Saku kertoisi Kallelle, mitä mä olin mennyt tekemään. Mun pelko oli ilmeisesti turha. Kalle tuli pian takaisin. Saku jättää sut rauhaan, Kalle tuli ilmoittamaan mulle kun suuren ilon. Mitä sä sanoit sinne? Mä kysyin kauhistuneena. Sä käyt nyt ylikierroksilla, Kalle sanoi mulle, kuin pikkulapselle. Yritä olla ajattelematta koko murhajuttua. Joo. Mitä Saku sanoi? Kysyin. Mun päätä tuntui kiertävän teräs. Se oli samaa mieltä, Kalle sanoi. Mä huokasin. Mun toiveeni oli toteutunut. Mun ei tarvitsis olla enää missään tekemisissä Sakun kanssa. Kiitos kaiken väärän tulkinneen veljen. Harmi vain, että mä ollut enää yhtään niin varma, että mä enää haluaisi nähdä Sakua. Se oli kuitenkin seurannut mun kauppaan asti porttikielosta huolimatta. Sen verran mua jäi Sakun visitti vaivaamaan, että päätin käydä kotimatkalla ihan ohimennen pillarihuoneessa katsomassa. Joko Sakukin olisi eksynyt sinne. Paikalla oli kyllä yksi sali. Valitettavasti ei se, jota mä etsin. Silja vaikutti taas vaihteeksi leppyneeltä. Niinpä mä jäin pelaamaan sen kanssa erään biljardia. Siljan kanssa pelaamisessa oli jotain järkeä. Me oltiin pelaajina aika tasaväkisiä. Toisin sanoen tasan yhtä huonoja Silja oli vieläkin huolissa. Siitä, että Ulla saattaisi Siljan anteeksi pyynnöstä huolimatta ilmoittaa Siljan häirintäsoitosta poliisille. Vähitellen mua alkoi jurppia Siljan vinkuminen. Kelaa, jos mä oon mokannut mun koko elämäni Siljan kauhissani. Vaikka mä olin just vakuuttanut sille, ettei Ulla varmasti ilmoittaisi mitään poliisille. Mun rauhoittelut olivat siis kaikkuneet kuuroille korville. Mun yleensä teräsvaijerinnan pinnani katkesi lopulta. Se on tietenkin mahdollista, sanoin tyrmääntyneenä. Mun suoran vinoiluni meni sekin ohi Siljalta, joka oli nyt keskittynyt itsesäälliseen muiden syyllisten rypemiseen. Koko homma on ihan Ullan omaa syytä. Mitäs urkkii meidän asioita? En mä olisi soittanut, jos ei olisi levitellyt Sakusta jotain ihmeskeidaa. Mä kuuntelin kyllästyneenä Siljan selityksen. Miten se saattoi olla niin itsekeskeinen, ihan niin kuin mulla ei olisi ollut ongelmia omastakin takaa. Sä syytät aina muita omista mokistasi tökkäyt.
Odotin Siljan vaiettua hetkeksi. Silja katsoi mua kun lyötin. Joo, kiitti vaan piristystä. Silja reagoi lopultakin mua sanomiseen. Varoitin sua soittamasta sitä uhkasoittoa. Mä muistutin. Enkö varoittanut Silja Ronkko. Hauttiin välinpitämättömästi hartioitaan. Jotain oli pakko tehdä, se sanoi uhkaa. Mutta näytti syyllisyyden tuntoiselta. Kuten esimerkiksi uhata tappaa tarkkailijat. Silja katsoi nolona lattiin ja puri huulta. Sä soitit mun varoituksista huolimatta, sanoin vakavana. Joten syytä vaan itseäsi, että olet nyt kusessa. Silja sai vihdoin koottua itsensä ja otti kasvoilleen eteen rismäisen maan märtyri ilmeensä. Mä luulin, että sä olet mun puolella tässä asiassa, se sanoi ääniväristen ja alahuuliin väpättäen. Mä huokasin raskasti. Silja oli paukapää, joka ei tajunnut mistään mitään, tai ainakaan ei halunnut tajuta. Sen sijaan, että olisi mennyt itsensä, Silja muutti taktiikkaa. Se alkoi syyttää mua Sakun hylkäämisestä. Mitä sä sitten mukaan olet tehnyt sen hyväksi? Silja kysyi, kun mä yritin väittää vastaan. Jos Saku itse olisi ollut rehellinen alusta asti, niin mitään tällaista ei olisi päässyt tapahtumaan. Silja katsoi mua syvästi järkyttyneen. Epäiletkö säkin Sakua? Se kysyi kauhistuneena. En todellakaan, mä tuskastuin. No miksi sä sitten sanoit, että tää kaikki on Sakun syytä, Silja kysyi, ja sen kasvoilta oli helppo lukea syvä paheksunta mun lausuntoja kohtaan. Mä luovutin. Silloin kun Silja oli tuollaisella päällä, se tulkitsi kaiken niin kuin sitä itsensä huvitti. Mun oli ihan turha yrittää muuttaa sen mieltä, vaikka mä tiesin, että mä olin oikeassa ja että kohta neiti Sali olisi taas leppynyt ja pyytänyt mua pitämään sille seuraa. Juuri sillä hetkellä mä toivon, että Silja tikahtuisi omaan typeryyteensä. Päästyäni kotiin päätin, että enää ikinä poistuisi meidän asunnosta. Salinit sai mun puolesta vaikka tappaa toisensa. Isä istui synkkänä sohvalla ja katsoi jotain typerää amerikkalaista saippuaoperaa. Isä vihasi niitä, joten jotain oli nyt pahasti vialla. Mun teki mieli mennä suoraan oman huoneeseen ja antaa isän olla ongelminen, mutta enhän mä tietenkään kilttinä tyttärenä voinut tehdä niin. Kerro, mä huokaisin istuessani isän viereen. Mä sitä vaan mietin, että mitenköhän se kapakka meihin vaikuttaa, isä sanoi synkästi. Meni hetken ennen kuin mä tajusin isän tarkoittavan Akin ja Markuksen kahden nuoren kunnin hanketta. Positiivisesti vaan mä yritin lohduttaa isää. Saadaan uusia asiakkaita, kun baarin asiakkaat käyvät kotiin matkallaan tekemässä meillä ne ostokset, mitkä niiden olisi pitänyt baarissa notkumisen sijaan käydä tekemässä jossain keskustan kaupassa, selitin sujuvasti. Isän ilme kirkastui asteen verran. Sitten se kiinnitti huomiota mun ryytyneeseen olemukseen. Lupaathan kertoa, jos Saku vielä ahdistelee sua, isä vaati. Joo, joo, mä nousin tyrmpääntyneenä sohvalta ja lähdin kohti keittiötä. Onko ruokatoiveita? Mä aloin kiukuspäässäni laittaa lasagnea meidän äidin reseptillä. Se oli riittävän monimutkainen pitämään mun ajatukset pois kaikista maallisista murheista. Kaikki meni hyvin siihen asti, kunnes aloin koota lasagna ja huomasin, että oregano oli loppu. Meillä ei ollut edes pizzamausta. Ja suutarin lapsella ei ole kenkiä. Mä mutisin itsekseni. Meillä oli kauppa täynnä maustetta, mutta himaan asti niitä ei tietenkään oltu tuotu. Ilman oregano lasagna ei maistuisi oikealta. Isä oli mennyt suihkuun, joten mun pitäisi kipassa itse kaupassa. Tänään syödään lasagna, ilmoitin Kallelle marssiessani mauselle. Kalle ei voinut kommentoida mitään. Jenni, nuorempi ja kauniimpi vainion sisarista, nimittäin nojasi tiskin ja
esitteli Estotta Kallelle avoinna kaula-aukkoa. Hei, come on, me ei myydä kenellekään velaksi, Kalle sanoi päättäväisesti. Entä jos mulla olisi hyvä selitys, Jenni sanoi, ja räpsytteli ripsiä niin, että peto tuntui mulle saakka. No sitten se pitää olla tosi hyvä, Kalle päätti. Jenni kallisti päätän ja hiveli vihailevästi kaula-aukkoaan, samalla kun se kertoi aivan uskomattoman tarinan siitä, kuinka sen isosisko Katja, 27V, oli vielä neitsyt ja nyt menossa treffeille ensimmäistä kertaa 100 vuoteen. Ja jos se ei saisi niitä meikkejä ja hoitoainetta, joita Jenni hyvänä uusiskona oli sille hakemassa, Katja jäisi lopuksi ikään vanhaksi piiaksi ja neitsyksissä. Uskomaton selitys ja aivan varmaan keksitty, mutta Kalleen se ainakin uppasi. Tai ehkä Jennin avoisella kaula-aukolla oli osuutta asiaan. No olkoon menneksi sitten tämän kerran, vaikka mä oon kyllä hullu, kun suostun, Kalle antoi vihdoin periksi. Jenni kiitti ja lupasi maksaa tuotteet mahdollisimman pian. Mä katsoin päätäni pudistain. Kalle, isä oli nimenomaisesti kieltänyt meitä myymästä kenellekään velaksi. Jos joku haluaa luottoa, sen pitää perustaa tili. Se oli sääntö, josta ei poikittu. Mun veljeni tosiaan oli hullu. Kun Jenni oli häipynyt, mä hyökkäsin Kallen kimppuun. Tajusiko se yhtään, mitä oli mennyt tekemään? No oli tostoori ainakin yhden samppoopullon arvoinen, Kalle sanoi Norona. Ja hiusrakan, ja huulipunan, ja perusvoite, ja ties minkä. Faija ei olisi ikinä suostunut, mä luhtuskainen. No se nyt onkin semmonen ärähtelijä, Kalle huomatti. Tää kauppakin menestyy paremmin, jos se olisi vähän nastampi asiakka. Mä huokaisin tänään mun supervoimani, eivät näköjään tehonneet kehenkään. Kuten esimerkiksi Sakure. Kalle jatkoi. Siinä porttikielossa ei ole mitään järkeä, veli Vaahto. Mua ainakin hävettää. Hävettääkö sua? Kalle kysyi ja katsoi mua kysyvästi. Mulla oli mitta jo täynnä. Totta kai mua hävetti. Oliko mun veljeni ihan täysin imbesilli, kun alkoi kypsyttää toden teolla? Mä oon kurkkuani myöten täynnä sun saku sitä ja saku tätä vuohotusta älähdin. Kalle katsoi mua loukkaantuneena. No kai mä nyt saan omasta kaverissani puhua, se sanoi. Tai siis meidän kaverissa. Sitten se kasvoille nousi kotiin uskonto ja isänmaa ilme. Kaveria ei jätetä, se sanoi rintarokkingilla. Mä tuijotin Kallea uskomatta silmiäni. En voinut ymmärtää, miksi sen piti tehdä itsestäänselvyyksistä niin suuri numero. Lopeta jankkaaminen ja hanki oma elämä, niin ehkä joku voisi kiinnostua joskus sustakin, mä puuskahdin. Kalle katsoi mua hämmästyneenä. Mä olin viimeksi varmaan ala-asteella sanonut sille mitään niin ilkeätä. Ruoka on valmista, kun sä tulet kotiin, mä yritin äskeistä lausuntoa. Kalle ei vastannut mitään, vaan meni loukkaantuneena takahuoneeseen. Mä huokasin raskaasti ja lähdin kotiin. Jatkamaan ruoanlaitto. Tänään kukaan ei näköjään voinut ymmärtää mua oikein. Mä palasin kotiin viimeisteni lasangen, laitoin sen uuni ja katsoin tunnin telkkaria. Epäonnea ystävyydessä, onnea eruvalta, sanoin itsekseni, kun nostin täydelliseltä näyttävän ja tuoksuvan lasangen uudesta. Odotin hetken lasangen jäähtymistä ja kaivoin sitten haarukalla ja pienen maistiesannoksen. Lasagne tuoksui huumaavalta huvälle. Vesi kihosi niin kielelle. Työnsin varovasti haarukallisen suuhun ja sylkäisin sen saman tien lavoriin. Hyi hitto! Mä olin ollut ilmeisesti ihan sekaisin, sillä ruoka oli ihan liian suolaista ja pippurissa. Mua ei tarvinnut kauaa miettiä, mistä mä olin mennyt vikaan. Totta kai mä olin maustanut ruoan 2 kertaan ennen ja jälkeen kaupassa käynyt. Itkoa tuheltaen mä kaavin lasangen roskikseen.
Tänään mikään ei mennyt putkeen. Tänään syödäänkin hernekeittoa, ilmoitin Kallelle marssiessani ties monettako kertaa kauppaan sinä päivänä. Mitä tapahtui? Ei mitään. Kalle lopetti viisaasti aiheesta puhumisen. Tuolla takana on jotain isän tuomia erikoissäilykkeitä, jotka pitäisi laittaa tuonne hyllylle, Kalle sanoi. Voisitko auttamaan? Mua ei juuri sillä hetkellä huvittanut mennä takaisin lasangen tuoksuiseen kotiin. Ja toisaalta mä halusin hyvittää Kallelle äskeiset ilkeät sanani. Niinpä hain takahuoneesta tikkat ja Kalle ojensi säilykepurkkeja. Mä laitoin ne kauniiseen riviin ylähyllylle. Kaikki oli ollut ihan hienosti, ellei mun typerä veljeni olisi halunnut jatkaa aiheesta, joka mun tietäkseni oli pannassa. Miksi sä oot yhtäkkiä kääntynyt Sakua vastaan? Kalle kysyi äkki arvaamatta. Onko se loukannut sua jotenkin? Ei ole, sanoin jäykästi ja mietin, mistä on nyt tuuli. Enkä mä ole kääntynyt ketään vastaan. Kaupan ovi kävi. Katja, vanhempi Vainion sisaruksista, tuli sisään, eikä näyttänyt yhtään onnettomalta. No mutta Silja sanoi. Että, Katja Kalle. Ahaa, Silja oli siis saanut syötettyä omat varansa Kallellekin. Jätä mut jo rauhaan, mä keskityin Kallen ennen kuin se ehti päästä ennen sammakoita suusta. Mä en halua puhua tästä enää, onko selvä. Ihan miten vaan, Kalle kohautti arvotaan. Mä laskeudun alas tikkalta ja menin tiskille, jossa Katja odotti suklaakonvehtira kanssa. En voinut olla miettimättä, eikö treffeillä mentäessä miesten pitänyt ostaa lahjoja eikä päinvastoin. 130, mä sanoin löytyäni suklaat ja Jennin velahankassa. Katja hämmästyi nähdessään summan. Suklaarasia kun maksoi vain 30. Lisäsin laskuun ne aikaisemmat ostokset, mä selitin. Mitkä ostokset, Katja katsoi mua epäuskoisena. Pian kävi ilmi, että nuorempi neiti Vainio oli käynyt kaupassa ihan omin nimiinsä. Katjalla ei todellakaan ollut mitään treffejä tiedossa. Katja maksoi kiltisti ostokset ja lähti sitten pyhää vihaa puhkuen pois paikalta. Ovenpa mahdettua kiinni me purskahdettiin Kallen kanssa hysteeriseen nauruun. Kauheeta. Ei saisi nauraa, sanoa vatsalihakset pidellen. Katjan nylkee Jennin ihan takula elävältä. Katja parka, Kalle pudisti päätään. Sen ilme oli näkemisen arvoinen, kun sä sanoit ostosten summan. Hetkeksi meidän välille palasi vanha sisko ja sen velifiilis. Kalle lupautui jopa laittamaan purkki hernekeittoa mun verran kerrottua sille tarkemmin lasagnekatastrofi. Valitettavasti kaikki hyvä loppui aikanaan ja mun elämä ja näytti olevan harvinaisen lyhyt. Moi Silja, tuli kauppaan ja 5 minuuttia ennen sulkemista. Mä en jaksanut sanoa sille mitään, ja jatkoin vain kaupan ikkunan pyykkäistä. Arvaan, miksi mä tulin käymään, sille sanoi. Mun teki mieli sanoa, ettei se voisi mua vähempää kiinnostaa, mutta päätin sitten olla haastamatta enempää riitaa. Mä ajattelin, että sulla on varmaan kamalan paha mieli, koska sä olit niin ilkeä mua kohtaan, Silja töksähti. Katsoin Siljaa epäuskoisena. Oliko se tosissaan? Nyt sä voit pyytää multa anteeksi, Silja ilmoitti armollisesti. Ja Sakulta sun piti ehdottomasti myös pyytää anteeksi. Mä tuijotin hetken aikaa Siljaa suu auki. Naamasta päätellen se oli tosissaan. No, Silja sanoi omaa hyväinen ilmekasvoinen. Älä sotkeudu asioihin, joista sä et mitään tiedä, sanoin käheästi. Mä tulin sua näin paljon vastaan, Silja sanoi melkein moittavasti. Tää on sun viimeinen mahdollisuus. Silja oli se onnut lopullisesti. No mähän en hulluutta myötäsi. Mä en pyydä sulta mitään anteeksi ja rähdin. Silja oli järkyttynyt mun reaktiosta. Se oli ilmeisesti ihan tosissaan kuvitellut mun lankeavan kiitollisuudesta itkien sen kaulan ja pyytävän anteeksi kaikkien pahoja tekojani. Silja marssi loukkaantuneena kohti ovea. Sinne päästyään se kääntyi vielä kerran suurillisesti katsomaan mua. Koska sä et ole
ole mun ja Sakun puolella, sä olet meitä vastaan. Pysy meistä kaukana, Silja sanoi nokkaasti. Ja sori vaan, mut mä en voi pitää sua enää mun ystäväni. Silja veti oven hiljaa perässään kiinni. Se tuntui vielä pahemmalta, kuin jos se olisi lähtenyt ovia paiskoen. Mä tunsin, miten pitkin päivää pinnan alla vellottunut paha mieli nosti taas päätään. Että näin. Kiitoksia.